Puiston penkillä istun. Puiston penkillä istun. Ympärilleni katselen. Olemme kaikki erilaisia. Ollaanko me onnellisia? Vanha mies pyörää yksin taluttaa. Nainen 3 lastaan ulkoiluttaa. Nuori tyttö ohi juoksee valmentaja vierellään. Nuori poika housuja roikuttaa. Mietin miksi täällä ollaan. Miksi eletään elämää? Onko kaikella tarkoitus? Voiko sen joku tietää? Mies nenän niistä ja sisun suuhun laittaa. Nainen väsyneenä lapsille huutaa. Tyttö valmentajalta neuvoja vastaanottaa. Poika äidilleen soittaa. Mietin miksi täällä ollaan. Miksi eletään elämää? Onko kaikella tarkoitus? Voiko sen joku tietää? Mikä meidät onnelliseksi tekee? Päättääkö sen joku muu? Mies on ainut, joka hymyilee. Ei kukaan muu. Mietin miksi täällä ollaan. Miksi eletään elämää? Onko kaikella tarkoitus? Voiko sen joku tietää? Mietin miksi täällä ollaan. Miksi eletään elämää? Onko kaikella tarkoitus? Voiko sen joku tietää?